niin. No niin. Jumalauta. Siinä se on meillä käsillä. Energy-drink. Mä rupeen ihan itkemään. Ei vitsi, on se tuo aurinko. No, ei. Minä olen voimakas. Tämä on nyt se kauan puhuttu ES ja... No, lasit, helvetti. Mä en niitä tarvitse enää. Minun silmäni pysyvät auki. Tällä juomalla. Ja... Tämä voi olla siis pelimiehen käännekohta elämässä, kun tätä kultaista nestettä hörpätään. Joten... Kohtalon hetki on käsillä. Nyt me kaikki kuollaan. What the fuck? Hyi vittu! Vittu, mitä paskaa? Tällaista satanan väljähtynyttä vittu hevosen kusta. Minä en ymmärrä teitä. Hyi! En pysty enemmän. En siis pysty. En ollenkaan. Tää on paskaa. Mitä te oikein ajattelette? Minä en tunne itsessäni mitään muuta kuin raivoa. Tämä ei pärise yhtään. Mopot pärisee! Perkele! Se on kumma saatana! Tämä ei pärise. Pysykää pois näistä helvetin saatanallisista nesteistä. Ja juokaa vettä.